Tervetuloa videon pariin. Tänään puhutaan Zimpler-kasinoista ja siitä, miksi Zimpler on noussut suomalaisten pelaajien suosikkimaksutavaksi nettikasinoilla. Tässä videossa käydään läpi, mikä Zimpler on, miten maksaminen ja pay and play käytännössä toimivat, millaisia bonuksia ja pelejä Zimpler-kasinoilla on tarjolla sekä mitä kannattaa tarkistaa ennen pelaamista. Zimpler on ruotsalainen maksupalvelu, joka perustettiin vuonna 2012. Yhtiötä valvoo Ruotsin finanssivalvonta ja sen toiminta on GDPR:n ja PSD2 mukaista. Tämä kertoo tiukasta eurooppalaisesta sääntelystä. Zimpler käsittelee vuosittain noin 2,6 miljardia euroa ja toimii yli 5000 pankin kanssa eri puolilla Eurooppaa. Nettikasinoiden parissa Zimpleria käyttää jo yli 250 kasinoa, mikä tekee siitä yhden alan käytetyimmistä maksutavoista. Miksi suomalaiset pelaajat sitten suosivat juuri Zimpleria? Tunnistautuminen tapahtuu omilla pankkitunnuksilla, mikä on yksi turvallisimmista tavoista vahvistaa maksu netissä. Zimpler toimii Suomen suurimpien pankkien kanssa, kuten Osuuspankin, Nordean, Aktian, S-Pankin ja Danske Bankin kanssa, ja palvelu on pelaajalle yleensä täysin maksuton. Käytännössä pay and play tarkoittaa, että pelaaminen alkaa suoraan ensimmäisen talletuksen yhteydessä, ilman erillistä rekisteröitymistä. Zimpler ei vaadi puhelinnumeron vahvistusta, kuten esimerkiksi Trustly. Talletukset ovat välittömiä ja kotiutukset hoituvat usein vain muutamissa minuuteissa. Lisätunnistautumista pyydetään yleensä vasta isompien, yli 2000 euron voittojen yhteydessä. Entä millaisia bonuksia ja pelejä Zimpler-kasinoilla on tarjolla? Tervetuliaisbonukset liikkuvat tyypillisesti 100 ja 150% talletusbonuksen välillä, ja ilmaiskierroksia voi olla mukana 50 jopa 300 saakka. Monella kasinolla on myös päivittäinen cashback-tarjous sekä yleistymässä olevat kierrätysvapaat ilmaiskierrokset, joissa voitot menevät suoraan käteissaldolle. Pelivalikoimasta löytyy tyypillisesti 3-5 tuhanteen peliä, ja mukana ovat alan tunnetuimmat studiot kuten NetEnt, Pragmatic Play, Evolution ja Play & Go. Vaikka Zimpler itsessään on turvallinen maksutapa, pelaajan kannalta ratkaisevassa asemassa on aina kasinon oma lisenssi. ETA-alueen lisenssillä, kuten Maltan tai Viron lisenssillä toimivien Zimpler-kasinoiden voitot, ovat suomalaiselle pelaajalle verovapaita. Sen sijaan ETA-alueen ulkopuolella, kuten Curaçao, Anjuan tai Mauritius-lisenssillä toimivien kasinoiden voitot lasketaan pääomatuloksi ja ovat veronalaisia. Kasinon lisenssi kannattaa siis aina tarkistaa ennen pelaamisen aloittamista. Tämän lisäksi kannattaa lukea bonusehdot rauhassa ja varmistaa, että asiakaspalvelu palvelee suomeksi. Vedetään lopuksi tärkeimmät asiat yhteen. Zimpler on luotettava ruotsalainen maksupalvelu, joka mahdollistaa pankkitunnuksilla pelaamisen ilman erillistä rekisteröitymistä, ja kotiutukset hoituvat usein minuuteissa. Verovapaat voitot edellyttävät kuitenkin ETA-alueen lisenssiä, joten kasinon lisenssi kannattaa aina varmistaa. Olemme vertailleet ja koonneet listan vuoden 2026 parhaista Zimpler-kasinoista. Jos etsit luotettavaa Zimpler-kasinoa, löydät ne kaikki bonusetu.comista.